Tällä kertaa aiheenamme on isännöitsijöiden henkilökohtaisen pätevyyden todentamiseen tarkoitettu auktorisointi. Minä olen Marika Sipilä. Ja minä olen Timo Tossavainen. Isännöitsijöiden henkilökohtainen auktorisointi on käynnistynyt uudelleen, nyt uudessa muodossa ja uusin edellytyksin. Aikaisempi henkilöauktorisointi päättyi vuonna 2011. Muutaman vuoden tauon jälkeen on isännöitsijöillä jälleen mahdollisuus henkilökohtaiseen auktorisointiin. Isännöinnin auktorisointi ISA ry on myöntänyt ensimmäiset auktorisoitu isännöitsijä nimikkeet maaliskuussa 2016. ISAlla on pitkä kokemus isännöintialan yritysten ja henkilöiden auktorisoinnista. Jarmo Asikainen, auktorisointitoimikunnan puheenjohtaja. Mitä tämä auktorisoitu isännöitsijä takaa tästä isännöitsijästä? No, se titteli takaa sen, että isännöitsijä on oikea alan ammattilainen, eli saadakseen tuon tittelin on täytynyt toimia päätoimisena isännöitsijän alalla tietyn aikaa. Täytyy osoittaa osaavansa putkiremontin tai vastaavan projektin hallinnan toimenpiteet. Sen lisäksi pitää olla kiinteistöalan tai isännöintipuolen omaa koulutusta muun koulutuksen lisäksi. Ja vielä pitää päästä läpi hyvin vaikea kiinteistöalan juridiikkaan liittyvä tentti. Kun nämä eri palaset on kokonaisuutena saavutettu, niin sen jälkeen vasta tuon tittelin voi saada. Ja se pitää vielä muistaa, että titteli ei ole ikuinen, vaan tentti uusitaan 3 vuoden välein ja tuo arvonimi pitää ansaita uudelleen 6 vuoden välein. Valvotaanko näitä auktorisoituja isännöitsijä jollain tavalla ja voiko tämän auktorisoinnin menettää? Isännöitsijöitä valvotaan ISAn auktorisointitoimikunnan toimesta ja heillä on käytettävänä tämmöinen erityinen valvontamenettely. Toisaalta sitten isännöitsijän pitää 3 vuoden välein tehdä tiliä siitä, että onko esimerkiksi suorittanut riittävän määrän koulutuksia kuin mitä isännöitsijät häneltä ovat tuon 3 vuoden aikana vaatineet. No miten sitten Jarmo, kiinnostiko isännöitsijöitä tämä auktorisointi ja kuinka moni läpäsi tentin? No ainakin minua yllätti tämä isännöitsijöiden kiinnostus tähän uuteen pätevyyden todentamisjärjestelmään. Hakemuksia on tullut pitkä liuta ja 2 kuukautta sen jälkeen, kun järjestelmä julkistettiin, niin on jo palkittu ensimmäiset auktorisoidut. Kaikkein hankalin osa tuota läpipääsua on juuri tuo tentti ja tentistä pääsi läpi noin 6 osallistujaa 10:stä. Tellervo Korpeliin isännöintipartnerit Oy:stä. Mikä innosti sinut hakemaan auktorisoiduksi isännöitsijäksi? No, pitkään alalla työskennelleenä jo on miettinyt sitä, että mitenkäs tämä oma ammattitaitonsa pystyisi niin kuin julkisesti osoittamaan, että ei riitä nämä kiinkon koulutukset ja AIT ja itstekit sun muut, mitä mullakin on. Ja varsinkin nyt sitten, kun mä ryhdyin yksityisyrittäjäksi, niin on tietynlaiset paineet osoittaa niille asiakkailleen ja potentiaalisille asiakkaille sitä, että osaamista löytyykin. Että ei se kerro vielä, että mun toimisto on uusi, vaan se, että mä olen itse konkari kuitenkin ja mulla on sitä ammattitaitoa, niin se oli se pääsyy. Oliko auktorisoinnin hakemisessa jotain erityisen vaativia tehtäviä tai asioita, mitä tuli vastaan? No, se oli oikeastaan kaikkein haastavin oli siinä, kun kysyttiin näitä projektitöitä. Ja varsinkin nyt sitten, kun oli niinku siirtynyt omaan yritykseen eikä vielä kovin pitkästi ollut siinä ollut, niin ei oikein ollut niinku kanttia lähteä näiltä entisiltä työnantajilta niitä kyselemään, vaan piti kerätä näistä jo tehdyistä sitten näissä oman yrityksen aikana tehdyistä projekteista, mutta onneksi niitäkin nyt löytyi kyllä sitten, että piti jo valita sitten ihan, että mitkä niistä nyt tuo julki sitten niistä osaamisista ja kokemuksistaan. Mikko Vapanen, Rauman talokeskus. Miten luulet tämän auktorisoinnin vaikuttavan isännöintiyrityksen toimintaan? No eihän se nyt toimintaa sinänsä mitenkään vaikuta, mutta onhan tämä merkittävä asia, että kun muutama vuosi sitten poistettiin se henkilöisännöitsijä, jolloin se minunkin käyntikortistani häipyi ja tuli tieto tästä uudesta, niin kyllä mä päätin, että mä hankin tämän auktorisoinnin heti ensimmäistä joukossa itselleni ja näinhän tässä nyt sitten kävi. Ja olen sitä mieltä, että kyllä tämmöinen, tämä on niin villi ala ja kun tätä ei ole millään tapaa säädelty, niin tällä tavalla me pystytään itse tätä alaa säätelemään, että pystytään määrittämään tätä henkilöiden pätevyyttä. Mikä hyöty taloyhtiöillä on isännöitsijän auktorisoinnista? No, taloyhtiöllä tulee olemaan hyötyä tästä auktorisointijärjestelmästä silloin, kun ne valitsee isännöitsijän, koska jos ne haluaa valita tämmöisen ammattitaitoisen pätevän isännöitsijän, niin sitten heidän kannattaa valita auktorisoitu isännöitsijä.
Miten taloyhtiö voi tarkistaa, onko isännöitsijä auktorisoitu vai ei? Taloyhtiön kannattaa tarkistaa ISA ry:n nettisivut. Nettisivuilla tulee olemaan lista kaikista näistä isännöitsijöistä, jotka ovat saanut tämän tittelen auktorisoitu isännöitsijä.